siellä on ollut loivempi siellä 50 metriä taempaa, että enemmän siinä on ollut vaan... Ai mitä? Loivempi se on ollut tuossa niin 50 metriä, mutta tota... haisee jo. Vähän kannattaa auttaa, mutta ei. Sinne silloin tälle, mutta tää viisi syötti menee vähän keventää joskus yksiä. Yksiä lähet kiitä saukuttamaan ylös voittamme. Lämmä pitää erikoinen kaudettua. Niin se ei jaksa, se on niin pitkä se välitys. On helppo varovasti.